Chatin palvelut löydät chat- ja etävastaanottovälilehdeltä. Jokaisella palvelulla on palvelukohtaiset aukioloajat. Aloita chat klikkaamalla haluttua palvelua ja valitse Aloita uusi keskustelu. Jos sinulla on puolesta asioitavia, voit aloittaa keskustelun myös toisen henkilön puolesta. Kun aloitat chatin, voit joissain palveluissa saada aluksi kyselyn täytettäväksi taustatietojen kartoittamiseksi. Kyselyn täytön voi myös ohittaa. Saatuaan viestisi, ammattilainen liittyy keskusteluun. Jos palvelussa on ruuhkaa, voit joutua odottamaan hetken keskustelun alkamista. Tarvittaessa voit kirjoittaa keskusteluun lisätietoja tai lähettää liitteitä. Keskusteluhistoriasta löydät käymäsi keskustelut. Keskustelut ovat luettavissa 3 vuoden ajan niiden päättymisestä. Voit täyttää lomakkeita ja jättää yhteydenottopyyntöjä ammattilaisille. Saatavilla olevat palvelut löydät yhteydenottopyynnöt ja lomakkeet osiosta.